No niin, katsotaanpas, kun tuli käsky muokata pottumaata ja ei ole raktoria, niin joskus tuli tehtyä tuommoinen nostolaite tuohon mönkiään. Katsotaanpas, miten se siihen asentuu. Hydraulilekut sitten. Näin. Napsutellaan kiinni ja sit se tarvii vielä sää. Sitten perä on jäykistetty. Nythän se on jousien varassa ja taka-akselin varassa tuo nostolaite. Elikkä ei olisi hyvä tämmöinen, että sehän maaston mukaan sitten keinuisi nuo työkoneet tuolla perässä. Sitten painetaan se tuosta lukkoon, niin nyt se kestää pomppia tässä ja se on jäykkä tämä jäykkä paketti. Joo, lähdetään kahtoon, saadaanko me siitä jonkinlaista karhivideoa sitten tehtyä. No niin, nyt olisi koneet tankattu, niin päästään kahtelemaan niitä työkoneita tuolta. Joo, nyt siihen täytyy sitten laittaa tämmönen T-pukki. Ei ole ihan niin painavia kuin normiraktorissa. Niitä ei käsiin nosteltaisi. Sokaat vai? Sitten on tämmönen nousupiikki ääs. Kuusi piikkiä on ihan raktoripiikkiä siinä. Se kiristetään siihen. Pitää vaan hakkea avain, ei oo tässä. Tämä on varmaan väärän koko. Niinhän se on. Joo, se on käytävä hakkeen vielä avain, kun ei. Täytyisi tehdä tuohon tellinkin, että se avain olisi aina mukana tuossa. No niin, nyt se avain löytyi vihoin jo viime. Sille kiristetään tämä. Vaan yhdellä
yhdellä vaan ahistettu tähän tämä holokki. Yhdellä 12 millisen pultilla. Otetaan tää oikea avain nyt tänne mukaan. Siinä lähdetään kokeilemaan, että miten se peruma alkaisi muokkaantua. Katsotaan sitä hetken päästä.
joo, ei siinä kun hevos rullakarhilla vielä se ajaa tuon pintakerroksen tuosta tien. Sitten se kyllä väli. Hän tuleekin pelkkään koukkuun sitten. No niin, siitähän se vähän muokkautui, pehmeni aika paljonkin, että se on varmaan jyrsittävä vielä vähän noita nurkkia, tulee kasvimaata tähän laitaan ja täytyy siitä varmaan tehdä sitten video tuosta penkiajosta, varmaan tulee
kaksi pitkää penkkiä tai yksi, en tiedä yhtään. Sen näkee sitten. Mutta kiitoksia katselusta ja ei kai tässä se ihmeempiä. Palaillaan. Se on moro.